aivan onnistu. Hyvin pallo liikkuu erävikingeillä. Toiselle Maderova. Maderova yrittää laittaa keskustan Westerlundissa ja onnistu. Ja sitten Mittentag pääsee saman takatolpilta pallon sisään. Ja jälleen kerran erä alkuun takaisku eräviking. Anteeksi, Ankka Leiristä katsottu takaisku. Tilanne jatkuu. Tander nostaa hyvin jalalla, ampuu ja nyt ainakaan se lyttinen. Haro tyhjää ja tilanne eteenpäin Kettuselle. Kettunen lyö vähän hutikutia siinä. Taktisesti harhapäiten ja Heikkilä kyllä rikotaan sen verran. Heikkilä tulee kuitenkin laidassa, se ampuu. Ja jäähy tulossa ja rangaistus, laukaus. Saadaan vielä tähän ottelun loppuun ihan oikein sinne. Ja Virkkunen on vielä yritys, mutta Laura Loisan nolla säilyy. Nättilä. Pelataan hyvin maali eteen Ronkainen. Taskila ampuu! Ja Anni Taskila rikkoo Laura Loisan nolla. 17 sekuntia jää vielä. Peliä jää